Terve teille no mä en aina sanoa pitkästä aikaa, mutta ei pitkästä aikaa, koska viimeksi joku 2 tai 3 päivää sitten, niin, tai ehkä ei, 2 päivää sitten ehkä, ei nyt 3 tai 2 päivää sitten, niin terve taas! Ja nyt on perjantai sitten, tossa kattelen SpongeBobia. Tässä kattelen, eli paupesu sientä. Tossa se nyt näkyy. Voitte siitä katsoa sitten. Tommonen kanava kun... Tässä siinä lukee, ottakas. Siinä lukee... Paramount Network. Siltä katon paupesu sieltä. Jos te olette vielä tarkemmin, niin kattakaa tuossa. Harkettaaksi. No tuot, nyt se on aika tarkka. Mut siinä lukee. Tollasta. Sitten täällä menee tietenkin. Niin, ilo 22 videoita. On varmaan sunkin mielestä hyviä. Ja itse meikäläinen täällä kameran takana, mutta nyt myös teille. Tai nyt on aina näyttänyt teille. Mitä se video kuitenkin ilman, että mä näkyisin pelkästään puhuin sitä radiossa sitten ääni, audiota ja täällä sitten näkyy myös, niin totta kai. Ja mä sitten nautin. Kohta me hakee lisää vissivettä, mutta meillä myös löytyy tällaisia. Nämä on mikä on tämmöinen suorana pussimena nyt sitten. Nää leish-merkkisiä tipsejä ja nää Nation chipsistä nää Barbecue Flavor chipsit. Eli löysin tämmöset Barbecue Flavor chipsit. Erittäin hyviä. Mä oon aloittanut vähän sitten, että täältä löytyy Vatsarin minttusuklaapatukka. Ja toinen aloitettu, mutta siellä vähän jäljellä, niin on Vatserin Kismet Geisha. Ja näin. Vissivettä mulla ei tässä nyt tällä hetkellä oo, mutta meidän kohta hakee vissivettä, että erikulutista. Laittais nää kolut. Mä olen aika ruokas, mutta sitten ottakaa se. Onko rakkaudut korvissa? Mutta nämä noviat korvakorvat, nämä on vihreä mustat, mutta sitten täällä on toiset korvakorvat, jotka on niinku punamustat. Eli välillä voi vaihtaa, mutta välillä joskus voisit vaan vaihtaa. Välillä jos tekee mieltä. Välillä. Sit kun tuntuu silleen, että hetken kertaa näitä, sit koska tää riippuu, mä olisin silleen, mut joo, oli yhä tämmöset vihreä mustat, jos te olette nähneet tossa, ottakaa se, tiedät, näin, ei vähän nukku, nyt oikein. Vihreä mustat. Sitten tuolla on punamustat. Täällä punamustat. Ottakaa hetki. Eikö menkää sitten muuten täällä? No. Ja siinä. Tuolla näytti punamustat. Sitten että niitäkin voi kattaa. Ja näin. No.
Mutta joskus käyttää niitä punamustiakin, niin sitten välillä ei se mene oikein näkin semmoisen superhaitan sitten, niin sitten. Enää ja mitäs se kello on? Katsotaan taas sitä, ottakaa hetki. Seitsemän nolla nolla on kello. On puhelimen toi. Mä lasin tos nyt semmosen niinku Grandfather kello kauppi kello puhelimen niinku tunti kello mä oon syöttänyt. Kello on soittaminen on meillä aika aamu Suomessa. Just näin. Tosta en pyytä palottaa. Eikö me laitais toisten päin, se onnistuu helpommin. Hei, tunnilla on ollut perjantai 24. päivä. Täällä menee pahpesusienet ja tossa YouTubessa kattelin näitä Niilo 22 videoita. Mutta kohta siirryn tonne alakerran koneelle ja suljen näemme, että sit sieltä katsoa niinku noita. Nyt on näitä. Näitä on myös lisää näitä videoita. Muittenkin tykättäjä videoita, joita mä sitten seuraan, niin niitä katsotaan. Ai niin, pitäisikö tänään pitää sitten, pitäisikö tänään pitää sitten karaoke juttua? On taas liivet se Twitchissä. Mut joo, ei kai siinä. Perjantai muuten Pasiradion lähetys tänään perjantaina. Menkää kuuntelemaan, minäkin kuuntelen. Pakkoja on, mut kannattaa paljosta ja paitsi jos ei, koska se on laaturadio. Yksi missä on niinku todella hyvä juontotyyli ja hyvät aiheet ja erittäin hyvää musiikkia. Että säkin voitte siellä musiikkia, että näin. Ja mun lähetys taas sitten mun radiokanavalla, Radio Antin kanavalla, taas huomenna lauantaina, eli tänään on perjantai 24. kello 7.03. Tota videota katselet, niin näin nyt jollain. Se on se kuvaushetki, milloin mä otan kuvannut. Ja sitten katsot videota, niin tää on jo todennäköisesti mennyt. Mutta kuitenkin, oli aikaa, tai no, en tee mennyttä riippuen, koska katsot sen, katsot nyt suoraan. Mutta sitten katsot, niin kello on sen verran ja päivä sitä, mitä sitten silloin on. Mutta hei, tällainen meininki täällä. Sää lämpötila, jos mä nyt katsella täällä. On meillä tosi yksi tuntia lämpö, mitä riskuu. Mitä taristoutuu. Nouset tästä tuolista, niin voidaan katsoa päin. Millainen on sisälämpötila meikäläisen huoneessa aina? Käännetään sitä tieto oikein päin. Näin, täytyy toista päin minäkin.
sitten tätä kukkosoosia. Ja sitten tätä tällaista Lidlin tällaista leppitähän tää on sitten. Virpona fast juustoa. Virpona juustoa. No. Eli yli 70-vuotiaiden tämä korona poikkeustila jatkuu pitkään. Mä lähemmäksi en saa sille tarkentaa sitä. Et siellä on tommoja, et 70-vuotiaat ei voi tavata lapsenlapsiaan koko kesänäkään. Et jos se jatkuu, niin se jatkuu pitkälle vanhuksille. 25-26 astetta. Siinä huonteella mennään. 25-26 astetta. Kyllä tarkentaa ainakin lähemmäksi. Vaikka tuonne objektiivin katoa. Tää homma onnistuu. Kyllä se onnistuu. Mä laitan tonne tarkentaa tossa sitten. Onnistuu se. Se ei vaan semmonen koodi, joka on nyt jäänyt. Onnistuu se. Onnistuu. Pitäis vielä tohon tehdä tohon tietysti. Onnistuu se. Pitäisikö se soittaa kohta hymniä tuolla. Voisin itseasiassa näyttää tämän pienen pätkän. Saa ne näyttää ihan pienen pätkän. Mä laitan teille pieni pätkä teille. Ajaa, te ette ne kauemmaksi, jos olette vaikka täällä. Tai ehkä siellä. Jos sound ei tulisi ihan sillä lailla. Tai tulisi soundi siihen, mutta sillä lailla, että se on.
käytet teemme. Eikö et siinä muuta? Alkaa siinä sitten. Nähdään ensi vielä parissa. Moi.